Okei, okei, eli Geekvapein G-Box Squawk modi on kyseessä ja niinku lukee Dual, eli käyttää kahta 18650 akkua, vahvi lodju, värin vaihtoehdot, liirum laarum, lässy lässy, ja boksista löytyy itse modi, lataus, päivitys, kaapeli, myös Applepää ja varapullo, paksu käyttökirja ja luottokortti. Ei mitään mullistavaa. Eli itse laitos ja laitoksen muotokieli hän on hyvin tämmönen ruloomainen, siis rellumainen. Se on jännä, kun näitä kaksiakkuisia skuankereita ja vielä tähän päivään mennessä on hirveästi markkinoille tullut. Tämäkin on toinen versio G-boxista. Joskus 1,5 vuotta takaperin tuli se edellinen versio. Pikkusen päivitetty, mutta hyvin tämmöinen kouraan menevä. Ei mikään mukana kanniskeltava ehkä, että taskussa tämmöinen murkula on tosiaan vähän, no, riippuu vähän taskuista. Ja, mutta mattapintainen, ei mikään sormenjälkimagneetti. Siistiä muovia kauttaaltaan. Sanoisin, että muovia tästä nää kehikkoon jotain alumiini, mutta pääsääntöisesti muovia. Siinä on plussapinni ja siellä on reikä, eli tuolta pulloa pumppaamalla neste nousee reijän läpi. Sitten vastaavasti Squonk RDAlle, eli ilman RDAta tämä laitos ei toimi millään muotoa. Mutta pohjasta käsin nähdään G-Box Made in China ja toi akku luukku täällä myös ja myös tämä täyttöpullo pitää täyttää tätä kautta. Päältä käsin nähdään, että Geekvape lukee sielläkin, tosin näin päin. Ja erittäin naksuva tulitusnappi, plus- ja miinusnapit, näyttö, päivitysportti. Ja lyödään akkua kohta sisään, mutta todetaan, että akkumerkinnät on plus, miinus, fiksusti, pullo lähtee näin hivuttamalla ja siellä on tuommoinen tulppa tuossa kiskon päässä. Pyöritellään tästä tulpasta tämä pullo irti, näin. Sitten oletettavasti täytetään pullo, laitetaan tulppaan takaisin ja työnnetään vähän vauhtia lisää ja lyödään akut sisään. Elikkä näin. Näyttö herää henkiin 5 napin painalluksella. Ja tää näyttö on ainakin ulkona todella himmeä. Elikkä valaistusta saa vähentää tulitusnappia ja miinusnappia painamalla yhtä aikaa. Elikkä jos tykkäät mennä umpitunnelissa, niin nyt on nollissa ja plussaa ja tulitusnappia painamalla saadaan valoa lisää. Ei suoranaisesti mikään merkittävä ero edes 0 ja 100 välillä. Että saisi olla vieläkin kirkkaampi, tuo joku himmeä lasi tuossa. Tummennettu lasi tuossa näytöneessä. Tämä on ulko-oloissa, niin tämä on todella näkymätön näyttö, mutta plus-miinus-napit 0,1 wattin pykälissä ja toki kun ruvetaan rullaa vauhdilla alaspäin ja nostetaan käsi pois, niin se pysähtyy aina tasavatteen. Hieno ele tai piirre niin kuin 5 wattista.
aina kahteensataan wattiin. Ja hyvin helppo menu. Menusta tai päänäytöltähän näkyy ensinnäkin power, eli ollaan poweri puolella, 200 wattia, vastus, virta, eli ampit, virta, voltit, eli jännite, ja sitten puff counteri, eli montako imasua olet tällä tehnyt, ja näköjään mä oon 257 imua suoritellut. Ja eli menuhan mennään kolmella tulitusnappia painamalla. Nyt alkoi poveri meni valkoiseksi tuolla ylhäällä. Mennään tästä eteenpäin, nähdään TC-nikkeli, eli lämmön rajoitepuolelle on hidas. TCSS, eli rosteri. TC-titaani, eli titaani. Ja TCR-arvoja pääsee säätä, ja täällä on kurveja. Ja sitten on bypass, eli niin sanotusti mekaaninen osastokin, jos sillä haluaa, mutta tulitusnappia kuittaamalla päästään aina haluttuun valikkoon. Ja plussaa ja miinusta painamalla yhtä aikaa nähdään pieni lukkosymboli sytty sinne, eli nyt ei pääse säätää watteja, mutta pääsee tulittaa, jos se olisi ato tuolla päässä. Mutta hyvin simppeli laitos. Tästä ei nyt sen kummemmin lähikuvissa ole mitään ihmeellistä kerrottavaa. Noin. Mitään muuta käytännössä tästä ei ole. Viirellä napinpainalluksella menee kiinni, viirellä napinpainalluksella auki. Hyvin simppeli laitos. Pistetään yläkuvissa juissia sisään ja lyödään ato siihen nokalle ja katsotaan. Mitä mieltä mä tästä oon ja kuinka toi kaveri höyki. Elikkä mennään yläkertaan. Moro! Elikkä sen näköinen laitos on Geekvapein G-Box ja manuaalista ei tuu mistään ilmi, että mikä on tän pullon nestetilavuus. Oma heitto, karkea arvio olisi 8 milliä. Sillä mennään. Tämä pullo on sitten kenties tämän laitoksen risu, ehkä ainut risu, koska kun pullossa on nestettä karvan alle puolen välin, niin painat pulloa, niin se ei kykene tuonne ylös asti kulkeutumaan, koska tuossa on toi metalliputki tuo pullon sisällä, eli kun painat sitä, niin se pysähtyy siihen putkeen ja sä et pääse painamaan sitä pulloa tavallaan niin kuin päätyyn asti, joten se on niinku risupuoli. Eli käytännössä, kun on kolmasosa nestettä pullossa jäljellä, niin joudut siinä vaiheessa jo täyttää, jotta voit jatkaa skuankkaamista. Se on niinku risu. Ja sitten tästä vähän kovempaa muovia tämä pullo. Ehkä olisi saanut olla hieman pehmosempaa silikoonia toi pullo, mutta se on mikä se on. Näyttö on ulkooloissa todella hämärä. Tässä se näyttää vielä niin kuin noin kirkkaalta, mutta auringossa käytännössä sitä ei huomaa ollenkaan. Mutta aika simpsakka kokoluokalta. Tämä on, mä taisin tehdä Movkinin vastaavanlaisesta laitoksesta. Se on itse asiassa tuo kaapissa. En kaivannut sitä esille tietenkään, mutta tämä on aavistuksen pienempi sitä. Ja sitten kun tämä on vähän pyöristetty tämä muotoilu, niin tämä on miellyttävämpi käteen. Itsessään näitä kahden akun squankkereita nyt ei hirveästi markkinoilla ole, joten siitä voi jokainen valmistaja ruveta tekemään reguloituja dual squankkereita, niin ei ne kauheasti paljon pienempään ja kompaktimpaan tilaan toi setti tuu mahtuu. Mutta mä tykkään tästä mattapinnasta, eli tässä tämä ei ole suoranainen sormenjälkimagneetti, että tykkään tästä pinnasta. Pullosta en tykkää, se tuli jo mainittua. Sitten kun ruudut täyttämään pulloa, niin sullahan tulee täältä akut mukana, mutta se on mikä se on.
Sitten tulee akut mukana. Et se on vähän väistämätöntä toi. Joudut pitelemään sitten akkuja sormen päällä jotenkin siellä, mutta se on, kun se on sama systeemin takana, niin se näin siinä tulee käymään. Mutta en mä muuta keksi. Ja toimiva piirihän itsessään ihan hyvä. Skuankkaillaan, niin painetaan pari kertaa, noin. Hienosti tuuttaa. Hienosti tuuttaa. Jos tykkäät skuankkailla tai haluaisit vähän turvallisemman vaihtoehdon kuin noin mekaaniset, niin kyllä tää on niinku ihan suosittelun arvon. Ihan näpsäkän olon. Se on sitten itsestä kiinni, että haluatko kuljetella tätä taskussa, mutta musta sen verran isot housut, että on isot taskut. Noin. Tämä on ainut, millä niinku piis napin painallusta, niin se sammuu ja käynnistyy. Että sen kun muistat tehdä, niin hyvin menee, jos kanniskelet housussa. Mutta tässä oli Geekvapen G-Box ja toimiva squankeri. Tämä ei ollut uutuus tämäkään, jotenka vanhat tuotokset on nyt revikassa, mutta tällä mennään. Ei mitään, jatketaan päivänviettoa ja skuankkaillaan ja jatketaan päivän harjoituksia. Oli se nyt skuankkeri, oli se nyt tankki, ihan mikä tahansa, tärkeintä on tässä kumminkin ihmiset, että muistetaan pysyä höyryissä ja pysytään kovana ja mennään täyttä höyryä päälle. Juurikin näin, pistetään paketti ja palataan asiaan, kun aihetta ilmenee. Kiitos taas.